Aihion pystysyötön turvin läpimurtoon. Ja sitten Lehtonen tuo aivan taituri tekee sen, mitä tässä ollaan jo pitkään odotettu. Harhauttaa siinä ruotsalaispuolustuksen yllättävän kovan rannenvedon. Ampuu siitä ja Lindmark saa vähän mailaansa väliin, ei kuitenkaan riittävästi. Mutta katsotaan nyt 27 Pekka Arbelius. Ja sitten ja tekee 1-0. Ja siinä oli nyt sellainen maali, joiden takia Erkki Lehtonen on näissä kisoissa mukana. Tuollaisia maaleja hän tekee kotoisessa SM-liigassa. 1.47 ainoastaan pelattu Erkki Lehtosen maalilla. Menee Suomi-ottelussa Puolaa vastaan 1-0 johtoon. Ja toivottavasti tämä sitten siirtää samanlaiseen jatkoon. Ja maalin syöttäjä oli Suomen puolustusalueella. Sitten päästään ylös Erkki Lehtonen. Ja mukana on toinenkin suomalainen hyökkääjä. Ja Lehtonen antaa hänelle tämä takaisin Lehtoselle numero Suomelle. 3-2 Erkki Lehtonen teki nyt sen ensimmäisen maaottelumaalinsa ja teki sen loistavimpaan aikaan. Parhaaseen mahdolliseen aikaan. Näin Erkki Lehtonen vie hyvin. Näkee sitten siellä vasemmalla Tommi Pohjan seuratoveri Tapparasta ja Tommi antaa takaisin Lehtoselle. Näin tämä parivaljakko sitten pelaa hienosti yhteen. 2 Suomen mestaria tekee numeroiksi nyt 3-2. Joka tapauksessa erittäin jännittävä jääkiekkonäytelmä alkamassa. Erkki Lehtonen Larionov paloittamassa. Neuvostoliittolaisrangaistusta jäljellä 1,5 minuuttia juuri nyt. Mikkolainen kiekko Neuvostoliiton alueella. Lehtonen, Mylnikov, Susi, maali on tyhjä. Lehtonen ohjaa maaliin. Susi syöttää, Lehtonen tekee 2-1. Kultamitalijoukkue on tappiolla ja Suomen ote hopeamitaleista alkaa varmistua. 1.40 on otteluaikaa jäljellä. Tunnelma on mahtava, Jarmo Myllys riemuitsee, koko Suomen joukkue riemuitsee. Millä tässä nyt osaa enää tilastoja pitää, tilanne menee sen malliseksi. 18.20 on pelattu. Pitkän aikaa on Erkki Lehtonen ollut maalia tekemättä, nythän se tekee, Susi ampuu. Ja sitten Lehtonen näkee, nostaa, eikä liian ylös, siellä on hyvä ekku, Erkki Lehtonen ottelusankari. Yhdessä Jukka Tammen, Janne Ojasen kanssa. Ja totta kai myös Timo Susi tässä tilanteessa, joka maltillisesti yrittää ensin siinä ampua, sitten syöttää. Erkki Lehtonen, 30-vuotias ekonomi Tampereelta ja Tapparasta, taitaa jäädä nyt sitten suomalaiseen jääkiekkohistoriaan. Ei aivan ehdi, mutta taaksepäin kannattaisi nyt pelata. Viimeinen minuutti kuluu. Jokaisesta sekunnista on kysymys. Fetisov, mitä tekee Neuvostoliitto? Sillä kuuluisa ykkösviisikkonsa jäällä. Makarov, eräs kaikkien aikojen paras jääkiekkoilija, kiertää Suomen maalille. Mutta ei pääse ampumaan, ottaa kiekon uudestaan, Susi ahdistaa. Lehtonen tulee paikalle. Larionov antaa Fetisoville ja sitten pelataan maalivahti pois. Mutta Jukka Tamme pitää, kuin ihmeen kaupalla hän tulee sinne toiselle tolpalle. Ja tämän ottelun jälkeen saatte seurata yhdistetyn hiihtoon. Sen jälkeen toivomme pystyvämme esittämään teille jääkiekkoilun mitalihetket palkintojen jaon. Fetisov katkaisee. 20 sekuntia peliaikaa jäljellä. Missä on kiekko? Siellä se on ruuhkassa, vihelletään 15 sekuntia. 8 sekuntia aikaa. Neuvostoliitto jatkaa 6 kenttäpelaajalla. Larionov, Keskinen ovat aloittamassa. Aloituksesta paljon kiinni. Suomi saa kiekon. Susi laittaa sen päähän. Suomi voittaa tämän ottelun. Suomi kaataa olympiavoittajan 2-1. Ottaa kaikkien aikojen ensimmäisen kerran
mitalin arvo turnauksessa jääkiekkoilussa. Ottaa hopeaa. Tämä on täyttymyksen päivä suomalaiselle jääkiekkoilulle. Tämä on todella suuri hetki. Suomen koko joukkue, Suomen koko jääkiekkoilu ansaitsee tunnustuksen. Tämä ei tarvitse tulkintaa tämän enempää. Neuvostoliitto on allapäin, vaikka se on kultamitalin voittaja. Suomi on toinen, Ruotsi on kolmas. Tällä tavalla tilanteet menevät. Venä, hei! Venä!